Joo, siinäpä on taas vinyyleitä. Sabrinata ja Samantha Foxia. Tänäkin päivänä kaksi semmoista maturita, että kylläpä vois painostaa kannikka. Ai. Sabrina, perkele, sinähän yllätit minut. Kuunnellapas nyt tuosta musiikkia, minkä rinnalla nykyajan popit, niin ne on paperia. Kaikki tsiikit sun muut, jotka sanovat, että niin tämä on musa. Jos joku on musiikki, niin tämä on musiikki. Joo, minä vaahan nyt Netflixin tämmösen kuin www.filmnet.fi. Tuosta näkyy niinku TV-sarjatkin, että mitä on niinku tällä hetkellä menossa. Tuolla on Tupanshekki. Ja ne päivän viivellä tullut tänne. Että minun taittaa olla, että Panshe uusin jakso tullut niinku nyt tänne, niin se on huomenna tiellä jo. Ja elokuvia on tiellä. Elokuvia on vitusti, on uusia, on vanahoja. Että Netflixin minä olen kahtunut oikeastaan läpi, että siellä on aika suppea loppussa se tarjonta. Mutta ja siellä on just kaikkea Corleone Mafia-sarjoa löytty ja olen tykännyt kyllä tästä palvelusta. Siellä on sitten tämmönen oma lista. Tänne pystyy tänne omalle katselulistalle sitten laittamaan valmis, mitä seuraamia sarjoja laittamaan tuohon ja tuohon elokuvia, mitä haluaa sitten katsoa ja näin poispäin. Niin tämä on hyvä. Ja ensimmäisen kuukkapen, 10 senttiä maksaa nyt ensimmäisen kuukkapen kuin katto. Ja siitä eteenpäin sitä 9 euroa. Onko se 9,90, kun se on kuukkapessa? Tai ei se paha ole. Minusta ihan hyvä palvelu. Nousi siihen reikkään, kato mistä ne se hampa otti, niin siinä kuoppa hirveä kipu nousi. Ja se on ollut niin hirveä vittu se kipu ja se ei särky lääkkeellekään ennen asettunut. Niin se oli vaan mäntävä tuossa sinne lääkäriin ja niin Ne uudestaan aakas sen kuopan repivät aaki ja sitten laittavat jonkun lääkeaineen sinne. Puhistivat sen ja sitten semmosen lääkeaineen, joku pumpuli, että minkä vittu lie jonkun mikä liukenne on sinne ja Niin nyt se on alkanut asettumaan. Nyt alkaa niinku, nyt tuntuu niinku olossakin selvän parannuksen. Ja tiedät, että johtuiko se kuume siitä saatana, että alkoi sinne joku sitten semmonen tulehduspohja. Vai joku, että En tiedä, että voi olla, että ei, mutta kuitenkin nyt on niinku huomattavasti ruvennut olo paranemaan. Eikä ole sitä jatkuvalta kipua, kun se miettii, että kun viime torstaina poistivat sen hampaa, niin siitä lähti on niinku koskenut enempi tai vähempi. Ja koko ajan joutunut särkylääkkeitä ottamaan ja näin, niin Kyllä se vaan semmonen, että niinku kipu, niin kyllä se vittu, se syöpii voimia ihan helvetisti. Jos miettii semmosia, jotka on kroonisessa kivussa koko ajan, 24-7, niin on se helvettiä varma, se oleminen. Ja just tommonen hermoperäinen kipu, niinku, kun hampaistakin tullut, niin Mutta. Mutta ei tässä vittu olo alkaa paranemaan ja kohta vittu lähetään nussimaan! No niin, ja sinua parempaa kaveria ookaan. Ei. Kaikki muut voi haistaa pitkä vitu. Niin yksinkertaisesti se on tämä elämä. No, joo. Oppa hiljaa nyt.
Mitä sinä möykät? Ei siellä kukka ole. Tästä minä aina katon, kun epäilyttäviä ääniä kuuluu, tai Bruno ilmoittaa, niin tästä minä aina Black Murchanin kanssa vähän verho, tästä verhopelistä katoa. No se pakahtamaan sinne. Nouseppa tuonne kahtamaan. No niin, näkyykö siellä kettä? Ja tuohon nousi, nouseppa siihen. No niin. Kuulta laitetaan pillun valot pieleen, noin. Pussilaiset laitettiin pieleen. Mutta rakkaat ystävät, katsomme taas perjantaina asioita ja uudestaan ja mietimme näitä juttuja ja näin. Hyvä. Tämä selvä nyt. Hyvä. Tämä nyt tuli kaikille selväs. Hyvä. Nyt tämä tuli kaikille selväs. Tämäkin minä olen suunnitellut tällään tässä, että tiellä kun on nyt kuulokkeet, se pystyy sitä sohvalla kun se on läjässä, tai pystyy makkuultakin tuossa niin illalla vaikka niin kuulokkeilla sitten pystyy kuuntelemaan vinyyleitä tai muuta musiikkia ja sitten sitten jos tässä istuu, niin siellä on sitten toiset kuulokkeet, tässä pystyy niillä kuuntelemaan musiikkia tai sitten vaihtoehtoisesti kaiuttimien kautta, mutta myöhempää sitten illalla minä kuuntelen aina tässä, niin yleensä nuilla kuulokkeilla kuuntelen musiikkia ja näin poispäin. Ja tässä vaikka nussissakin kuuntelemaan. Minäpä näytä, miten se sitten topaa. Tästä vaan kuulokkeet piehen ja sapprin tätä tulemaan ja siitä vaan. Pois. Ja juna lähtee raitilta 2. Näin se vaan homma toimii täällä studiossa saatana. Otettepas pikkuhetki, nyt tuloo terveisiä kaikille vihaille. Hetkinen. Sieltähän ne tärähti. Kaikille vihaille ja kyrville perinteiset terveiset. Suoraan persereijästä, mutta eipä siinä. Joo, se on perjantai aamu, kello on joku. Paljonko se on? Vähän yli 6 on kello ja en oo hirveesti nukkunut, että se on vittu rytmikin vähän kiääntynyt. Pääsi vähän muljahtamaan tuossa, kun eihän tuossa sano kunnolla oikeastaan viikkoon nukuttuakaan, että se vitu hampaan poista ja hammaskuoppakivut ja mitä vitun kipuja tässä on ollutkaan, niin saatana niin, mutta ei siinä mitään. Äsken kävin tuossa nesteellä, niin vittu miettikkepä tätä. 6 aikaa menet nesteelle, niin ajia Aato sinun rinnalle ja ajia ikkuna ja humalainen akka sanoi sieltä ikkunasta, että antaisitko pottu tissiin nimmari. Vittu 6 aikaa aamulla. Terveisiä vaan sinne, että rapulla sä katot nyt tänne tätä videota, niin kirjoitellaan sitten joskus paremmalla aikaa, tai ei ihan noin aamutuimmaa. Ihan noin aamutuimman kuitenkaan, että siinä tosiaan löytyy nällipunaha lappu, kun Aato koulusta on ollut. 6900 markkoa oli. Minä ajoin Aato koulussa kortin, niin tuo verran se maksoi. Että ei se kovin kallis silloin ollut. 15.10.2001 aloitin Aato koulun ja teoriakoe meni läpi, niin 29.11.2001. Tuohan se kuun alussa vaan lopussa sitten ollut sitten insi ja sitten sain kortti. Ennä mitään, huomenna on ystävänpäivä. Hyvää ystävänpäivää kaikille ja Mustamurjankin tältä toivottaa kaikille hyvää ystävänpäivää. Niin. Tuosti olisi jo maanantaina täydessä sielunvuomissa. Pääsis jumballe jo, että hakkaa vituuttamaan muuten. Kyllä minä maanantaina menen jumballe, olinpa sitten terve, tai en minä rupea tässä perkele ennen oottelemaan. Tulipa sitten vaikka vitun jälkit!
vittu, oot niin...